Mitäs tota, no niin, aina puhutaan sitä, että kaksikielisyys olisi, niin kuin, onko siinä mitään negatiivista, onko se pelkästään ainoastaan vain positiivista ja näin päin pois, se hyvä asia. Eikö mitään huonoa siinä niin? Tuleeko mieleen jotain negatiivista? Ei, no tietysti tämmöinen keskustelu on niin tosi kylmä. Nämä asenteet on niin tämmöiset, voi voi. Onko se mitään negatiivista siinä, että ihmiset puhuu eri äidinkieltä? Mitä huonoa? Se on hyvä asia. Se luo niin maailmalle ihan semmoisen uuden idean siitä, että hei, näin nämä hommat tehdään. Eli sun mielestä siis sä kannatat sitä, että ihmistä ei ymmärrä toistensa puhetta kunnolla? Ei, kun totta kai ymmärtää, mutta se, että ihmisille enemmän mahdollisuuksia. Ihmisten aivot on niin aivan, niitä pitää käyttää enemmän ja sitten enemmän rakkautta ja empatiaa. Siis sehän ei ole tilanne todellakaan maailmassa, eikä sitä pidä väkisin ruveta muuttamaankaan, mutta kyllähän maailmassa on huomattavasti vähemmän sotia ja kaiken maailman konflikteja, jos ihmiset puhuisivat samaa äidinkieltä. Ei pidä paikkaansa. Kyllä takuulla. Siis Belgia suurin piirtein hajoamassa tällä hetkellä, koska toinen puoli, kun puhuu toista kieltä, toista kieltä. Niin, esimerkiksi... niin on just tämä, että ne on jaannut prosentit ja muut. Meillä on hei Suomessa tämmöinen loistava idea. On esimerkiksi ihan järjettömiä kieliriitojakin Suomessa, että joku piti vaihtaa jonkun, kun meni johonkin kouluun, niin piti laittaa sen äidinkieleksi ruotsi sen takia, että muuten koulun suurin osa porukasta olisi muuten muuttunut suomenkieliseksi, koska hän oli suomenkielinen ja näin päin pois. Oli kaksikielistä vanhemmat näin päin pois. Oli pakko vaadittiin, että ruotsinkieliseksi. Ja jotain tämmöistä ihan älytöntä pelleilyä. Se kuulostaa ihan laittomalta. Mä tunnen noin laita aika hyvin. Joo. Toihan ei ollenkaan. Niin, tuosta ruotsalaisesta tuli mieleen, kunnellaan kohta. Vanhemmilla on oikeus valita koulukieli lapselle. Ah, okei, mutta ne vaati sitä sitten. Sitten se joutui käymään sitä koulua toisessa koulussa 10 kilometriä sitten ihan niin naurettavaa pillillä, mutta okei, mutta ehkä se menee toisinkin päin. Niin yksi vielä sitten, muahan kritisoitiin siinä lehtijutussa, kun siinä oli ruotsin lippu, kun mä otan tämän ruotsin hommelin näin. No joo, mä sanoin lehdelle, että eihän suomen ruotsalaiset ole ruotsalaisia ja näin päin pois. Niin. Mutta kun mä mietin, että mikä symboli siihen on sitten laittanut ruotsin lipun sijasta, niin emme keksitty mitään, mikä se olisi voinut olla? No se on semmoinen red, gul, punakeltainen lippu, jota joskus käytettiin. Mutta eihän se olisi, kukaan olisi tiennyt. No ei niin, tietenkään niin, olisi tiennyt, mutta niin. Toi lippuhan nyt on ihan niin kuin, etteihän se liity mitenkään. Mut jos jollakin tavalla, mutta se yhdistää snapsilasia jotkut nämä systeemit. Mä sanoin heille, että olen sitä mieltä, mutta siis, että se on aika yllättävää, että ei ole mitään semmoista, tosi semmoista vahvaa symbolia kuitenkaan, että mikä niin kuin, niin. Ihan oikeasti. Niin, no se on joo, varmaan pitäisi olla semmoinen joku kuva. Joo. Kuunnellaanpas kohta musiikkia mainosta ton jälkeen ja sitten vedetään viimeiset tässä. Me ollaan vieläkin rauhoituttu tässä, kohta me ruvetaan halaamaan toisiamme. Ja eipäs kuunnella vielä musiikkia, koska tuli mieleen, että Didier kohta tulee paikan päälle ja hänen menee sen aikaa säätämiseen, noiden kamionsa säätämiseen, että pitää olla 10 minuuttia ennen lopettaa täällä tämä haastattelu, että meillä on aikaa ehkä reilu 5 minuuttia. Tänne on tullut Eeva-Maija Jokiniemeltä meikäläiselle kritiikki. Ari Peltonen, olet argumentaatiossa nimesi arvoinen, siis tuossa on tullut paska tuohon mukaan, kielten opiskelu edistää kulttuurista ymmärtämystä ja suvaitsevaisuutta. Nimenomaan tota maksaa kuulla, mutta mä haluan, että se kielen voi itse valita sen kielen, mikä kokee itsellänsä tärkeimmäksi ja parhaimmaksi. Eihän minä ole estämässä ihmisiä opiskelemasta kieltä, päinvastoin, että heillä olisi mahdollisuus tosiaankin mahdollisimman laaja ja suvaitsevaisesti valita se kieli, että ei ole vain yksi vaihtoehto. Sitten täällä hän jatkaa myöskin, missä tuohon on, äläkä herkkarisoikon käytä historiaa perusteena, koska tuntemuksesi aiheesta on selkeästi heikko. Minähän en nimenomaan käyttänyt historiaa perusteena. Miehän sitä käytti täällä näin. Mä kannatin nykyisyyttä ja tulevaisuutta. Mites mieltä sä oot, sitä Ahvenanmaa itse asiassa tuosta tuli käyty läpi, laittanut sitä siihen mukaan siihen lehtijuttuun, koska kuten annoit tuossa jo ymmärtääkin, niin joskus ruotsinkieliset joutuvat aggression uhriksi, niin, tavallaan tämmöisiä negatiivisia asioita, mikä tulee kaksikielisyyttä, ne siis toisen maailmansodan jälkeen, jatkosodan jälkeenhän siis ruotsinkieliset ei suostunut taivakkoja vastaan, koska olisi mennyt tavallaan tämä kielitasapaino olisi kärsinyt, mutta antoivat kuitenkin rahat, että ne pystyvät menemään sitä muualle asumaan. Mä en vittinyt laittaa siihen niin, koska mä ajattelin, että se herättäisi, koska tavallaan niin, toi on niin herkkä aihe näin päin. Tuskin tänä päivänä sillä tavalla kuitenkaan tehtäisiin. No, ruotsinkieliset kunnat kyllä otti evakkoja vastaan. Ottiko? Ja sitten mä sanon vielä sen nyt, että jos nykyisyydestä puhutaan, niin ruotsinkieliset kunnat Pohjanmaalla on ottanut vastaan näitä pakolaisia. Tosi paljon, niin aivan. Niin. Aivan. Mm. Niin, ja ottaisi enemmänkin, mutta sinne ei välttämättä anneta, kun sanotaan, mutta ne oppii siellä ruotsia teille. Onko näin? Joo, näin sanottiin Närpiössä. Niin, Närpiössä siinä on todella paljon, siinä on tosi hyvin. Eikö se ole niin, että siis maahanmuuttajat, jotka sinne on tullut, niin melkein kaikki on siis työllistyneitä ja näin päin pois. No niin, mutta se tarkoittaa sitä, että siellä on tehty rutkasti töitä ja siellä on otettu
annettu ihmisille. Silloin on annettu ihmisille sellaiset kummiperheet. Ja sitten joku ihminen lähtee sun kanssa kauppaan ja asioimaan, ja sitten työnantaja katsoo, että hei, saadaan kaikki luvat kuntoon, ja sitten tulee työpaikalle jopa semmoinen tyyppi, joka opettaa kieltä. Tiedätkö, se muuta huolehditaan toisistaan. Ulkomaalainen henkilö on tehnyt tämän tutkimuksen, jolla ei ole niin kuin tavallaan minkäännäköistä tämmöistä niin kuin ennakkoasennetta aiheeseen, niin mitä kieliä suomi tarkoittaa, suomalainen tarvitsee kaikista eniten, niin arvatkaas, mitkä ne kolme olivat? No en tiedä. Englanti, saksa ja ranska. Että mistä kielistä suomalaisilla on kaikista niitä hyötyä. Niin, ja se on ulkomaalainen, joka tämän oli tehnyt. Mutta kato, kun toi sun hyöty, mä en mene tohon sun hyötyyn. Ei todella, mutta siitä me ollaan samaa mieltä, että ruotsin kielen opiskelusta ei nyt hirveästi hyötyä ole. Että se on se nyt menee kiinni. Niin päin, kun se menee niin, että koulussa opiskellaan paljon sellaista, josta sä et pysty lyhytnäköisesti saamaan, tai sä et pysty semmoista lyhytnäköistä hyötyä niistä saamaan. Ei sulla mitään lyhytnäköistä hyötyä ole siitä, että sä ymmärrät jonkun. Joo. Tässä mä haluan nyt tietää sinulta, se varmaankin olet tähän perustunut. Joku väittää, että pakkoruotsissa kustannukset on 6 miljardia euroa. Ai voi jessus. Voiko pitää paikkansa? No ei todella. Onko tietoa paljon se on? No ei ole. Eikö ole? Eikö sun pitäisi olla perehtynyt tuohon aiheeseen? No hei, eihän noit pysty tuolla lailla laskemaan ulos. Meidän koulujärjestelmä maksaa jotain. No joku arvo. Ja siellä on erilaisia asioita. Mutta hei, mitä maksaa se, jos täällä ei olisi yrittelijäisyyttä? Häh? No tuskin yrittelijäisyys siihen loppuun, jos pakollinen ruotsi poistuu koulusta. No kyllä se osittain loppui siihen. Ja ihan oikeasti. No ei, mutta nämä liittyy toisiinsa. Joo. Mutta siis tämä myöskin väittää, tämäkin kuulostaa omituista. Mä nimenomaan sanoin, mä itsekin epäilen tätä näitä. Nämä on tämmöisiä vulgaari juttuja, nämä tällaiset, että sä lasket aina jonkun, että mitä jotain hyötyä jostain on. No, tämä on nyt niin, että mä oon kaksikielinen ja sen kaksikielisyyden ylläpitäminen ja lapsille tasa-arvoisten mahdollisuuksien tuottaminen vaatii tiettyjä asioita. Voiko tämä pitää paikkansa, että kustannukset, tai siis jokaisen rikosraportin suomentaminen maksaa 51 euroa sivulta? Niitä rikosraportteja muuten ei käännetä. Okei, joo. Mutta jos ne käännetään, niin voiko se maksaa noin paljon? No ei. Mutta no joo. Joo, mutta siis sitä olin tuossa sanomassa, että kun olin siellä bileissä, niin että tosiaankin oli lähinnä oli ruotsinkielistä, että se myöskin kieli myöskin erottaa, että jotkut suomenruotsalaiset pysyttävät ainoastaan omissa oloissansa näin päin pois. Niin, jos olisi yhteinen kieli, niin ihan näin päin pois, niin olisi paljon enemmän ihmisiä, joiden kanssa voisi olla tekemisissä, ottaa vaikutteita ja näin. Mutta siis niinhän ei ole ja niin ei pidä nyt väkisin tulla, mä vaan sanon, että jos olisi lähtökohtaisesti pelkästään positiivista, niin on kaksikielistä, niin kyllähän sitä seuraa myöskin jotakin. Siinä myös menettää jotain, niin, valitettavasti. Niin kun, sä lähdet siitä, että sama olisi olemassa, jos se vaan kääntäisi suomeksi, mutta näinhän se ei ole. Vaan ruotsin kielen käyttäminen, ja siis yleensä erilaisten kielen käyttäminen, niin se johtaa niin kun erilaiseen tapaan toimia. Niin kuin mä sanoin sulle, että ihana tulla tänne studioon puhumaan suomea, koska mä voin puhua sulle ihan eri lailla kuin jos mä istuisin på svenska ja radiosenni. Ja puhuisin tämmöisestä aiheesta. Niin se, että me ilmaistaan itseämme, ja se vaikuttaa myös sellaiseen, se vaikuttaa siihen, miten me koetaan ympärillä oleva maailma. Ja jotta me saatais mahdollisimman vahva ja rikas ja monipuolinen kokemus maailmasta ja tästä elämästä, mitä me täällä eletään, niin kahdella kielellä koettuna, niin mä lupaan sulle, että hei, se on paljon jännempää. Selvä. Mun on paljon jännempää pyöriä tuolla ympäri Latinalaista Amerikkaa ja puhua, ymmärtää, mitä ihmiset puhuu siellä. Mutta totta kai sä ymmärrät senkin, mutta siis se on ihan eri asia sitten. Se on vaan sellaista niin kuin instrumentaalista kielenkäyttöä, jossa sä niin kuin käytät jotain, mutta sulla ei ole sellaista suhdetta siihen, mikä on niin kuin se. Pystyy oikein se on tosi vaikea pukea sanoihin. Joo. Se niin kuin suhde, mikä sulla on johonkin kieleen, jos sä osaat sitä niin, kuin niin, että sulla on joku syvempi kontakti siihen. Että se kontakti on nimenomaan kulttuurinen, eikä vaan niin kuin semmoinen instrumentaalinen. Okay. Eli kun sä vaan niin kuin käännät sen ajatuksen. Joo. Sä ajattelet suomeksi edellä, kun sä ajattelet ruotsiksi. Okei, hyvä. Ihan kaksi vielä asiaa tähän. Tuliko tuossa noin sitä lehtijutusta, kun mua väitettiin, että se on täynnä valheita, niin mitä valheita siellä oikein oli? Mitkä faktat tuli siellä väärin? Mä nyt tein noin kotiläkset vähän huonosti, koska mä sanoin sulle, että mulla oli semmoinen iso paperipino ja muistin, että mä reagoin siihen, että voi ei. Että inhottavaa, että miten toi tyyppi tekee tuolla lailla, niin kuin haluaa ikään kuin rajaa meidät pois. Ja mä olin tosi närkästynyt, koska munkin esivanhemmat on yrittänyt täällä ja rakentanut tehtaita ja ollut aktiivisia ja elänyt ja bla bla bla, niin jotenkin tuntuu, että voi helvettiä. Mutta ei ole mitään tiettyjä faktoja.